TV:n tähtihetket tarjoaa Finlux. Kaukana pohjoisessa on paikka nimeltä Tystlandia. Tystlandialaiset arvostivat hiljaisuutta yli kaiken. Ehkä jopa liikaakin. Kunnes erään päivänä Tystlandiaan saapui muukalainen Mr. Viestituote. Hän toi mukanaan uutuuden, langattoman mobiiliyhteyden. Sen jälkeen mikään ei ole ollut entisensä. Kaikki on ollut paljon paremmin. Ihmiset ja eläimet onnellisempia. Mitä? Jäte muka olette liigan tähtiä! Urpo jäte olette! 5-0 ja puolet on vasta pelattu! No, koutsi, kyllähän sä tiedät mitä uupuu. Niin tiedänkin teitä uupuu! Peli-iloa, kykyä ja silmää! Ei, se ole meidän vika. Mika-Matti lopetti. Marko on tosi kipeä ja Sami ja Jari eivät vain ehtineet! Nää mitä muuta? Meiltä uupuu siivet! Koko, ennen kuin peli jatkuu, kaikkien on juotava Red Bullia! Miksi? Red Bull antaa siivet! Niinkö? Vakuutuksia suomalaisille. Speedy Tomato.